Tänään on tulokaskavereita lauteella, päästetään kohta heidät irti. Tänään on harjoitukset todella, sanotaanko, mielenkiintoisessa säässä, eli vettä tuli oikein kunnolla ja kenttä ei ihan imennyt, mutta ei siinä mitään. Treenit saatiin vedettyä ja ilman mitään tappioita, eli tämä vahvuus on edelleen sama kuin eilenkin, eli 23 pelaajaa. Mitkä fiilikset nyt ensimmäistä kertaa olla miesten A-maajoukkojen matkassa? No tosi hyvät. Että on pienestä pois lähtien ollut omalla A-maajoukkoissa, niin ihan tosi hyvät fiilikset olla mukana. Joo, ei tuohon varmaan paljon lisättävää. Et pienestä asti ollut unelma ja nyt täällä ollaan. Ja aika kivat fiilikset. Fiiliksiä ylipäätään maajoukkojen kutsusta ja oliko tästä käytyy jo vähän aiemmin keskustelua vai tuliko ihan yllätyksenä vai miten suhtauduitte tähän kutsuun? Onko sanottu? Niin, no totta kai se tietyllä tavalla aina yllättää, kun on eka kertaa. Mutta sitten taas kyllä sitä jollain tavalla osas odottaa, että niinku kauan on tehty duunia ja mullakin on mun mielestä pari hyvää kautta takana. Että ja nyt vielä siirto Ruotsiin, niin pääsee näyttää, että pystyy ottaa sen seuraavan stepin. Joo, mulla aika samanlainen, että on pitkään odottanut sitä niin kuin, jotenkin silleen, että nyt osaan niin ehjä kauden alle viime kauden, niin pysynyt koko kauden ehjänä ja tullut pelikunnotteet. Ehkä jollain tavalla on niin kuin, toivonut ja silleen odottanut sitä, mutta kyllä se on yllätyksen kumminkin loppujen lopuksi tulee. Mitkä on teidän henkilökohtaiset tavoitteet tälle leirille ja kahteen tulevaan peliin? No, totta kai siistiä päästä tekemään debyyttiä ja sitten tehdä valmennusjohtoa sellainen vaikutus, että pääsee jatkossakin. Ehdottomasti ensivaikutelma ja tuoda sitä omaa osaamista, niitä omia vahvuuksia valmennuksen tietoa, että sitten niin jatkossakin valmennus olisi niin halukas käyttämään. Joo, no totta kai. Eka kertaa pääsee haistelemaan vähän tätä tunnelmaa ja minkälaista on olla täällä. Että totta kai toivottavasti pääsee tekemään debyytin ja sitä näyttää just, että seuraavakin kutsu niin kuin on mahdollinen. Niin. Yllä perillä. Että just sitä, että kyllä tää, niin kuin, nyt kun saat ekaa kertaa, niin kyllä tää on vähän semmoista, että minkälaista täällä on ja yrittää just antaa parhaan kuva itsestä. Pystytkö kertoa vähän tarkemmin siitä hetkestä, kun sait tiedon, että sut on kutsuttu mukaan A-maajoukkueeseen? Tuliko puhelu sulle vai miten tämä käytännössä tapahtuu? Joo, siinä mä olin kotona, tein koulujuttu ja sitten puhelin soi ja Rive soitti siinä, kyseli vähän tosta. Me oltiin hoikaa Turkissa, kyseli vähän siitä ja sitten se sanoi, että mitä mieltä on, että jos ottais mukaan mut siihen ryhmään. Ja totta kai mistä siinä oli, vähän oli jo silleen ehkä ihmeissään ja kyllä mä sanoin, että mikä päätti, totta kai. Sellainen. Miten nyt kun sä oot tullut joukkueeseen, sä oot selvästi nuori pelaaja, niin minkälainen vastaanotto on ollut ja onko ollut niin kuin hyötyä siitä, että siellä on pojikosta jo tuttuja pelaajia muutenkin entuudestaan? Joo, totta kai se vähän helpotti, että on joitakin tuttuja, koska kumminkin miettii, niin kaikki nämä oikeastaan, en mä niin kuin tuntenut ketään, että on kaikki tällaisia, mitä on telkkarista seurannut. Mutta hyvin otettu mukaan ja tosi sille oli helppo tulla tähän, kun jätkät otti hyvin mukaan, mutta vaikka vähän nuorempi. Ei ollut mitään ongelmaa. Hyvin päässyt jo mukaan ja pikkuhiljaa alkaa tuntea jätkiä paremmin.